Ota. Joo. Sanna Ristikin. Se aina tulee hymyille maaliin. Eli Tekno ja Sanna Ristikartano itähengellisen agilitin harrastusta. Tekivät oman suorituksensa ja siellä on lähdössä seuraavaksi Tempo ja Mari Raulio. Ja valmistautuu saman joukkueen Keksi ja Ges ja Popstar. Ja Aktiven Medeissä radalla juuri menossa ankkuri Espanjan vesikoira Börje ja Mika Kongas ja Länsi-Uudenmaan agilitin harrastajat on siellä jo niin sanotusti jännän äärellä. Jaha, ja täällä on nyt Sivonen Kyllä, Janika paremmin ja Kodekol ja Reisen lähti siitä niin vauhdikkaasti liikkeelle, että mitä. Ja näin. Ja sitten tullaan tänne puomille. Hirveetä kyytiä, mutta puhas oli. Puomi oli puhas. Mennään tulle puhas puomi ja sitten haetaan kepit. Ja näin ne löytyy ne kepit sieltä. Katsotaan. Monessako välissä toi koira on yhtä aikaa? Kuka kepit on? Se voitti tuon rajalla äsken niin koko Joo, vielä lähtee. Hyvä jakso!